Tää on helppo. Kuvaa 2 klippiä siten, että kamera on paikallaan ja mene itse selkeästi kuvan toiseen laitaan ensimmäisessä klipissä ja sitten toiseen laitaan toisessa klipissä siten, että väliin jää tavallaan tyhjä tila. Ja sitten CapCut-ohjelmistossa paina se muokkaa, nappaa sillä alhaalla ja scrollaa sinne oikealle, missä lukee kerrostus. Ja eli nyt se toinen klippi tulee toisen alle. Tai valitse se alimmainen klippi ja jälleen kerran scrollaa oikealle päin alavalikosta. Siellä on maskaa, kohta ja vaaka suora. Valitse se. Eli nyt se näyttää sitten puolet toisesta videosta ja toinen puolisko tulee sitten tuosta ylemmästä videosta. Ja tuommoinen valkoinen näppäin, kun tuossa näkyy keskikohdalla, niin se vähän häivyttää sitä rajaa. Mikäli siinä on sitten eri valotusta, niin ei ole niin selkeä se raja. Jos videokuvaus ja editointivinkit kiinnostaa, niin nappaa tiliseurantaa. Ensi kertaa.